Lasten huoneen seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkelin. Kulkemassa yli suuren rotkon, lapsia suojelee hän siivin valkoisin. Mä mietin joskus, onko jotain muuta. Jotain, mitä en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakunta, siellä minne ihmiset ei näe. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuuluta. Ei siellä tarvi enää laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa. Siellä ei ole enää kyyneleitä, siellä ei turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin. Kerro mulle, jossakin on siellä ei ole kuolemaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolemaa. Jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Nyt katson vain mä Jeesuksen. Nyt katson vain mä Jeesuksen. Nyt katson vain mä Jeesuksen. En palaa eiliseen. Hän yksin on mun Herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Ja siksi katson Jeesukseen. En palaa eiliseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. Nyt katson vain mä Jeesukseen. En palaa eiliseen. Hän yksin on mun Herrani. Hän maksoi kaikki velkani. Ja siksi katson Jeesukseen. En palaa eiliseen.
sai voiton synneistään. Oi tuo rakkaus, armon ihanuus, ristillä Jeesus sai voiton synneistään. Herra, kiitos, että saamme tänään tässä hetkessä pyhittää tämä sun pyhän nimesi kautta. Jeesus, olet keskellämme lupauksien kautta, henkesi kautta, vahvistaen sanan sitä seurot merkit. Sinun ilosi saakoon vallata, ei vain ulkonaisesti, vaan sisäisesti. Me kiitämme tästä viikosta, Herra, ja haluamme siunaten käydä päätösjuhlaa. Siunaa Falkon ystävät Hermes ja Gabriella, siunaa heitä palvelutyössä. Kiitos, että lähetit Sergei Popovin tänne. Kiitos, että hän saa tänään palvella niin kuin ei koskaan ennemmin. Hän saa iloita siitä, että tulee suuret sävelet taakse ja hän saa palvella tänään. Ja tahdot siunata myös jokaista meitä, jotka olemme mukana tässä hetkessä. Aamen. Aina tilaisuudella on hyvä alku ja me voimme näin ajatella, että on tärkeää, kenenkä mailla ollaan, niin Esko Ylinen on avannut tilaisuuksia. Ja tänään, Esko, se on niin kuin viimeinen kerta tässä erässä ja ole hyvä, avaa tämä hetki sanalle ja ajatuksella. Esko Ylinen, ole hyvä. Täältä semmoinen Jumalan sanan paikka, jonka sain Johannes 7, 37, 39. Juhlan suurena päätöspäivänä Jeesus nousi puhumaan ja huusi kovalla äänellä. Jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, hänen sisimmästään kumpuvat elävän veden virrat, niin kuin kirjoituksissa sanotaan. Tällä Jeesus tarkoitti henkeä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan. Vielä ei henki ollut tullut, koska Jeesusta ei vielä ollut kirkastettu. Jeesus huusi juhlan viimeisenä iltana, että tulla ja juokaa, ja joka juo, niin se saa kokea tuntia Jumalan virrat virtaavan sisimmässä. Jos hän uskoo Jeesuksen, niin elämänveren virrat rupeaa vuotamaan. Tänä iltana on kokous, jossa evankeliumin sanomaa saarnataan, ja etukäteen on ilmoitettu, että jos joku sairastaa, niin se voidellaan tänä iltana rukoillaan. Uskon rukous parantaa sairaan, ja jos on syntejä tehnyt, ne annetaan anteeksi. Tämä on evankeliumin juhlaa, julistaa evankeliumia syntisille, sairaille ja rainaisille, pois poikenneille ja langenneille. Siellä Johanneksen kirjeessä, Johanneksen evankelium 4. luku, jakeesta 9, vaan nyt 9 siitä lähtien, 9-19. Samarialaisnainen sanoi, sinä olet juutalainen, kuinka sinä pyydät juotavaa samarialaiselta naiselta? Juutalaiset eivät näet ole missään tekemisissä samarialaisten kanssa. Jeesus sanoi naiselle, jos tietäisit, minkä lahjan Jumala on antanut, ja ymmärtäisit, kuka sinulta pyytää juotavaa, pyytäisit itse häneltä, ja hän antaisi sinulle elävää vettä. Jeesus, Jumalan poika, ei halveksenut eikä väheksynyt samarialaisia, eikä mitään pakanoita eikä ketään. Vaan Jeesus, Jumalan poika, ulotti evankeliumin myös juutalaisista meihin pakanoihin, härmäläihin ja suomalaisiin ja amerikkalaisiin ja brasilialaisiin. Ja julistettiin pakanoillekin evankeliumia. Jeesus, Jumalan poika, joka kuoli Kolkatan keskimmällä ristillä meidän syntiemme ja sairauksemme takia, kohtasi tämän naisen ja neuvoi tätä naista ja sitten hän sanoi tälle naiselle, että missä sinun miehesi on? Niin nainen sanoi, että hänellä ole miestä. Niin Jeesus sanoi oikein, sinä sanot, 5 miestä sinulla on ja yksikään niistä ei ole sinun miehesi. Silloin tämä nainen parahti, että eihän tämä ole profeetta. Ja hän sai uskon Jeesukseen, Jumalan poikaan, kun hän paljasti tämän vaimon elämisen ja tekemisen ja olemisen. Ja tuo nainen koki pelastuksen ja mitä hän tuo nainen teki.
hän lähti kiertämään ympäri sitä kotiseutua ja kertomaan, että hän on kohdannut Jeesuksen, Jumalan poika, joka tietää hänen asiansa ja sanoo suoraan ja sanoo, että joka janoaa tätä vettä, mikä hän haluaa antaa, niin se on oleva elämänveren virrat, joka virtaa sisimmästä. Ja nainen käy julistamaan evankeliumia kertomassa, niin kuin mekin saamme kokea tuntia, kun tulemme uskoon. Minun kohdalla käytiin niin, että kun mä tulin uskoon, niin Herra antoi henkilöstöpäällikön minulle, joka sanoi, että Esko on antanut elämänsä Jeesukselle. Mä tarvitsin 3 kuukautta semmoista apuvoimaa, että minun rinnalla oltiin opettamassa ja neuvomassa tämä uskon elämän tie. Ja mitä siihen kuuluu? Siihen kuuluu rukoilla, todistaa ja kertoa Jeesuksesta ja kehottaa antamaan elämänsä Jeesukselle. Kiitos, että Jeesus tänä iltana me saamme huutaa. Jeesus, auta meitä, armahda meitä, anna meidän syntimme anteeksi, pelasta meidät, paranna meidät, avaa vääryyden siteet, vääryyden kahleet, sormella osoittaminen, syyttäminen, panettelu, parjaaminen, pahan puhuminen. Tee minusta Jeesus Kristus astia, Herra, sinua varten. Forisikati fyyri, kalaparakati fyyri. Oi kuinka monet haluavat olla, Herra, todistaja ja ruveta voittamaan sieluja. Kiitos, että siunaat Rasiliasen pariskunnan sisaren ja veljen. Ja Herra, siunaan heitä, Jeesus, tänä iltana ja siunaan tulevina päivinä ja viikkoina. Ja kun he menevät sinne omaan kotimaahansa, Herra, käytä heitä, Herra, ja anna heille parhaimmat armolahjat käyttöön. Jeesuksen nimessä ja veressä, amen. Uskoa jos ois meillä siemenenkään verran, Herralta kuulimme tän. Uskoa jos ois meillä siemenenkään verran, Herralta kuulimme tän. Käskeä vuorta voisimme silloin siirtymään. Käskeä vuorta voisimme silloin siirtymään. Uskovuoria liikuttaa, uskovuoria liikuttaa, uskovuoria liikuttaa, uskovuoria liikuttaa, niin liikuttaa. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, es solo dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, es solo dice el Señor, tú le dirías a la montaña, muévete, tú le dirías a la montaña, muévete, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá, esa montaña se moverá. Uskoa jos ois meillä siemenenkään verran, Herralta kuulimme tän. Uskoa jos ois meillä siemenenkään verran, Herralta kuulimme tän. Käskeä vuorta voisimme silloin siirtymään, siirtymään. Käskeä vuorta voisimme silloin siirtymään. Uskovuoria liikuttaa, uskovuoria liikuttaa, uskovuoria liikuttaa, niin liikuttaa. Hengelliset laulut ovat erikoisia. Ne eivät ole vain lyriikkaa tai nuotteja, vaan Jumala on voinut antaa laulut. Sitä sanotaan armolahjaksi. Joku on saanut sanoman Jumalalta, profeetallisen sanoman. Julistaja voi kokea sitä. Tiedätte monia tapauksia. Tiedän, että tämä laulu on syntynyt hengessä ja se on hengellinen laulu lähtökohdiltaan. Ja tämä laulu on niin kuin Jumalan sana.
Se on elävä, voimallinen ja tässä laulun keskeinen asia on, mihkä me turvaamme. Ja jos maailma murtuu ympäriltä, luota minun sanani. Kaiken tein sun puolestasi. Ja tämän mä haluan laulaa sinulle ihan henkilökohtaisesti. Pääni painuu joskus myrskyn alla. Epätoivo täyttää sydämeen. Kuulla silloin saan äänen mestarin, joka mulle lausuu hellästi. Katso lapseni, luota sanani. Luota voimani, kaiken tein puolestasi. Katso lapseni, olen kanssasi. Turvaa minun tuskissasi. Päivä päivän jälkeen etsin tietää, joka luokse Herrani veis muun. Pilvet mustat taivaan peittää kuitenkin. Epäusko täyttää sydämen. Virheet eilisen, huolet huomisen. Kaikki turhaa on, ne vain valtas ihmisen. Oi, auta Herra mua, anna anteeksi. Tänään sinulle tuon itseni. Katso lapseni, luota sanani, luota voimani, kaiken tein puolestasi. Katso lapseni, olen kanssasi, turvaa minun tuskissasi. Kukat kauniit erämaassa kasvoi, kyynelilläin niitä kastelin. Tahdossaan kun Herra aina pysyn vain, ilon teitä kulkea mä saan. Katso lapseni, luota sanani, luota voimani. Kaiken tein puolestasi, katso lapseni, olen kanssasi, turvaa minun tuskissasi. Kenellekään meistä ei ole luvattu helppoa elämää ja tuntuu, että ne elämän tuulet on välillä todella mukavia ja ne lämmittää ja kaikki on hyvin, mutta sitten kun tulee ne kylmät tuulet, jotka puhaltaa ja meinaa viedä kaiken pois ja vain on se epätoivo. Mutta on jotain, mikä jää jäljelle ja se on rakkaus ja se pysyy.
You know, I check in the Bible. Mä katsoin Raamatusta. It is some words which always repeat. Jotkut sanat, jotka aina toistuu. Is at that day. Sinä päivänä. Do you know this is 1,200 times repeat this word at that day? Tämä sana toistuu Raamatussa 1200 kertaa sinä päivänä. And 365 times rejoice. Ja 365 kertaa riemuitse. Every day. Joka päivä on tämä sana. But most of us 1,200 times at that day. Mutta 1200 kertaa sanat sinä päivänä. And you know, all of us has an own history. Ja meillä kaikilla on oma historia. They said, at that day. Sinä päivänä. At that day I met my wife. Sinä päivänä, kun tapasin vaimoni. At that day I became a Christian. Sinä päivänä, kun tulin uskoon. At that day my son was born. Sinä päivänä, kun poikani syntyi. And I would like that this day will be also in your history. It's that day. Ja mä haluan, että tämä päivä saa olla myöskin sun historiassa mukana. And I play a piece which I call at that day. I heard in the night this music and put it in the morning on the paper. Mä soitan teille tämän laulun, jonka nimi on Sinä päivänä, tai Se päivä. Ja mä sain tämän laulun ja kirjoitin sen ylös. It was one night. Se oli yhtenä yönä. That one day we see Jesus. Että sinä päivänä me näemme Jeesuksen.
I will imitate of sound of nature. Yritän matkia luonnon ääniä. It's so beautiful Se on niin kaunista. to praise God. Ylistää Jumalaa. To remember that everything He created for our glory, for Muistaa, our joy, että kaiken hän loi meidän iloksi, for His glory. hänen And kunniakseen. everything which has a breath Ja kaikki, joissa on henki, have to praise His name. täytyy ylistää Herraa. And even birds Jopa linnut sing in the morning. laulaa aamulla. It's a praising for His glory. Se on ylistys hänen kunniakseen. How great our God. Miten suuri meidän Jumala on. How great everything what He did. Miten suurta kaikki on, mitä hän teki. How many are blessed this week? Raise your hand. Moniko on tullut siunatuksi tällä viikolla? Nosta kätesi. Amen. Amen. Where is the brother? Come. Tule. Your name is Tom. Sun nimi on Tom. Yeah. Tom, share what happened with you. Kerro, mitä sulle on tapahtunut. When it happened, what Ja happened, milloin ja miksi. how you were blessed. Miten sä oot tullut siunatuksi? Keskiviikkoiltana näin kaupungissa tästä mainoksen ja On Wednesday evening I saw an advertisement about this happening. päätin tulla tänne ja lähdin pyöräileen ja sitä ennen sanoin uskossa, mä tiedän Jumalassa, että sä tulet ilmestymään tänään. And then I decided that I will come here. I came by bike and I decided that God, I know that you want to reveal yourself today. Ja kun tilaisuudessa päästiin siihen asti, kun Hermes alkaa kutsumaan eteen rukoiltavaksi, And when the meeting started to end and you started to ask people to come for prayer, päätin tulla rukoiltavaksi. I decided to come for prayer.
Koin, kun Hermes rukoili puolestani. I experienced when Hermes was praying for me Jumala ilmestyi voimassaan that God came in his power, revealed himself in power. ja pääsi vapaaksi syyttävästä ajatuksen sisäisestä äänestä, josta olin kärsinyt jonkin aikaa. And I got free from these accusing thoughts that I have been suffering for a while. Se on kiva nähdä, kun täällä evankeliumi saarnataan ja ihmeet seuraa perässä. It is nice to see when the gospel has been preached and the signs will follow. Ja saa vapaan mielin taas jatkaa vaellustani Jumalan valtakunnassa. Can continue with free mind to walk on the paths of the Lord. Siunausta. Bless you. Awesome. You got the. Let's stretch our hands towards him. Let's pray. Rukoillaan vielä hänen puolestaan. Korotetaan kädet häntä You know, the devil is a liar. Perkele on valehtelija. He's a loser. Ja häviäjä. And we're going to pray that the Lord will continue to work on Tom's heart. Ja rukoillaan, että Herra jatkaa työtään Tomin sydämessä. And then he'll keep walking in freedom. Ja että hän saa jatkaa vaeltaa vapaudessa. Father, I thank you for what you're doing in his heart. Isä, mä kiitän, mitä sä teet hänen sydämessään And in his mind. ja hänen mielessään. And we thank you, Lord, he has the mind of Christ. Ja me kiitetään, että hänellä on Kristuksen mieli. You've broken the power of the devil. Sä oot murtanut perkeleen voiman. Fill him with the Holy Ghost. Täytä hänet pyhällä hengellä. And I declare in Jesus' name that he Ja mä shall walk julistan in that freedom. Jeesuksen nimessä, että hän vaeltaa siinä vapaudessa. Not just a couple of days, but every day. Ei vaan pari päivää, vaan joka päivä. We plead the blood of Jesus over his mind. Me vuodataan Jeesuksen veri hänen mielensä ylle. And we declare that scripture that says, he whom the Son sets free shall be free indeed. Ja me julistetaan sanan mukaan, että se, jonka poika vapauttaa, on totisesti vapaa. We bless you in Jesus' name. Me siunataan hänet Jeesuksen nimessä. And we thank you for the power of the Holy Ghost. Ja me kiitetään Pyhän Hengen voimasta. Hallelujah. Halleluja. Hallelujah. Make Halleluja. him happy. Tee hänestä onnellinen. Give him joy. Anna hänelle iloa. Fill his heart Täytä hänen with sydämensä supernatural joy. yliluonnollisella ilolla. The devil tried to make you depressed. Perkele on yrittänyt saada sut Tried to put masentumaan. you down. Yrittänyt saada sut alas. But I'm going to kick his behind Mutta mä potkasen häntä. and walk in freedom. Ja sä saat kulkea In vapaana Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Enjoy Riemuitse of the Holy Ghost. pyhässä hengessä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Halleluja. I told you last night as I was coming here, Mä sanoin eilen, kun mä tulin tänne. we were praying in the car like we do every night. Me rukoiltiin autossa niin kuin rukoillaan joka kerta. And the Lord spoke to me that He'd deliver people from depression. He'd deliver people that have insomnia and have mental conditions and emotional conditions. Ja Herra sanoi silloin, että illalla tullaan rukoilemaan näiden puolesta, joilla on nukkumisvaikeuksia ja psyykkisiä ongelmia. So I just released the word and people came and people got it. Joten mä vaan vapautin sen sanan silloin kokouksessa ja ihmiset tuli ottamaan vastaan ja ottivat sen. You know, testimonies are really important. That's why I pull on the testimonies. Todistukset on tosi tärkeitä ja sen takia mä pyydän aina todistamaan. Because every time you testify, Koska joka kerta kun sä todistat, number one, you glorify Jesus because He is the healer. He is the deliverer. koska numero 1 sä korotat Jeesusta, koska hän on parantaja. Number two, testimonies build faith. Koska numero 2 todistukset rakentaa uskoa. Because if God did for Maria Lena, if God did for, what's her name again? Auliki. Koska se mitä Jumala teki Marja-Leenalle ja Aulikille, He can do for you. hän voi tehdä sulle. If God did it for Tom, He can do for you. Jos Jumala teki sen Tomille, hän voi tehdä sen sulle. I was in Norway a couple years ago, Mä olin Norjassa pari vuotta and sitten. one person had a problem in the shoulder. Ja eräällä oli ongelmia olkapään kanssa. And she came to testify that she had been healed. Ja hän tuli todistamaan, että hän oli parantunut. There was no movement on the rotator cuff. There was the problem. Hän ei pystynyt liikuttamaan, pyörittämään kättä. As she was testifying of the healing, Kun hän todisti siitä parantumisesta, at the very moment she was releasing the testimony, samalla kun hän päästi ulos sen there was todistuksensa, a man in the meeting who had the same problem. kokouksessa oli mies, jolla oli sama ongelma. And he screamed in the back of the church, I am healed. Ja hän huusi sieltä seurakunnan kokousperältä, että mä oon parannettu. And I said, when? Ja mä kysyin He milloin. said, now, when she was Hän sharing the sanoi, testimony. I had the nyt. same problem. Kun hän jakoi sen todistuksen, mulla oli And as she sama was ongelma. sharing, I received my miracle just now. I Ja- can move my shoulder. Kun hän todisti, mä otin vastaan nyt samalla ja mä pystyn liikuttamaan So mun I olkapäätä. believe in the power of testimony.
testimony. Joten mä uskon todistusten The voimaan. Bible says, let us declare the wonders of the Lord among the nations. Ja sana sanoo, että julistetaan Herran tekoja kansojen keskuudessa. Woo! I want to pray for everybody tonight Mä haluan rukoilla jokaisen puolesta tänään. and anoint everyone with oil. Ja voidella jokaisen öljylle. Someone just shared oil from Israel. Täällä on tuotu öljyä Israelista. And oil in the Bible symbolizes the Holy Spirit Ja öljy Raamatussa symbolisoi pyhää henkeä and His anointing. ja hänen voiteluaan. And I believe His anointing has been working on this tent. Ja mä uskon, että hänen öljynsä on toiminut täällä. And I want to pray for every single person tonight. Ja mä haluan rukoilla jokaisen puolesta täällä tänään. Lay hands on you Mä haluan laittaa käteni teidän päälle and release the power of the Spirit. ja vapauttaa pyhän hengen voima. How are people getting healed and delivered? It's the power of the Spirit. Miten ihmiset vapautuu on pyhän hengen voimasta. And this blessing is not from America or from Brazil. It's from heaven. Tämä siunaus ei ole Brasiliasta tai Amerikasta, tämä on taivaasta. And I believe that God's going to touch you tonight. Ja mä uskon, että Jumala koskettaa sua tänään. I believe whatever you need is going to come. Mä uskon, että mitä tahansa sä tarvitset, se tulee. His anointing can cause us to do the things that we cannot do in the natural. Hänen voitelunsa aiheuttaa sen, että voidaan tehdä asioita, joita ei voida luonnollisesti tehdä. Something happens when the anointing begins to move. Jotain tapahtuu, kun voitelu alkaa tulla liikkeeseen. What is the anointing, Pastor Hermes? Mitä voitelu on, pastori Hermes? It's the very manifest presence of God. Se on Jumalan ilmentymä. Let me tell you something. God is everywhere Jumala on kaikkialla. by His omnipresence. Hänen kaikki valtias läsnäolonsa. He's in the bar. Hän on baareissa. He is in the most horrendous place of the earth. Hän on kaikkein syrjäisimmässä paikassa maailmassa. But He's not moving in every place and He's not revealing Himself in every place. Mutta hän ei liiku joka paikassa samalla tavoin. When His anointing is manifested, Kun hänen voitelunsa ilmestyy, we can see the character and love of Jesus. me voidaan nähdä Jeesuksen luonne ja Open your Bibles rakkaus. in Isaiah chapter 10 Otetaan Jesaja 10 and we're going to read verse 27. ja 27. This verse talks about the anointing. Tämä puhuu voitelusta. What the anointing does. Mitä voitelu tekee? The anointing, the power of God, the presence of God, it destroys the yoke from the devil. Jumalan voitelu tuhoaa vihollisen ikeen. Whatever you're dealing with, Mitä tahansa sulla onkaan menossa. when the anointing comes, it destroys the power of the devil. Kun Jumalan voitelu tulee, se tuhoaa vihollisen ikeen. The anointing, when it touches your finances, it takes you out of the pit, financially speaking. Siellä sun taloustilanteessa Jumalan voitelu nostaa sut sieltä kuopasta And cause you to prosper in the Lord. ja auttaa sua menestymään Herrassa. True prosperity comes from God. Oikea menestyminen tulee Herralta. And prosperity is more than money. Ja menestyminen on muuta kuin rahaa. Prosperity is the blessing of the Lord upon somebody. Se on Herran siunaus jonkun yllä. There are many rich people who are not prosperous. On paljon rikkaita ihmisiä, jotka ei ole menestyksekkäitä. Does that make sense? Onko tässä järkeä? But the blessing of the Lord. Mutta Herran siunaus. When you're sick in body and there's an anointing be released, healing comes. Kun sulla on sairas ruumis ja Jumalan voitelu on siinä, niin parantuminen tulee. When somebody's depressed and the anointing comes, then joy comes. Kun joku on masentunut ja voitelu tulee, niin ilo tulee tilalle. The Bible says, for this reason was the Son of God made manifest, that He might destroy the works of the devil. Sana sanoo, että sen takia Jumalan poika tuli, että hän tuhoaisi vihollisen työt. And there's nothing the devil has done against you that Jesus cannot do something about it tonight. Ja ei ole olemassa mitään, mitä vihollinen on tehnyt sulle, mitä Jeesus ei voisi tuhota tänään. Let's read what the Bible says in Isaiah 10:27. Katsotaan Jesaja 10 ja 27. Isaiah 10:27. Jesaja 10, 27. It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder.
Sinä päivänä sinun hartioltasi heltiää Assyrian mies, ja sinun olkapäältäsi katkotaan sen valjaat. and has yoke from your neck. Okay, I read it also. And the yoke will be destroyed because of the anointing. Ja tää olkapäältä se ies katkotaan voitelun vuoksi. I want you to pay attention to this word, destroyed. Kiinnitä huomiota tähän sanaan. Englanninkielellä se on, että tuhotaan. I'm going to use this. If I get this cajon Jos mä saan tämän kahonin and I break it, ja mä sären sen, I'm not going to break it. Don't worry. älkää huoleko, en mä säre sitä. Somebody may come and fix it. Joku voi tulla sen korjaamaan. But if I get a hammer Mutta jos mä saan vasaran and I completely destroy it to pieces, ja mä todella tuhoan sen palasiksi, there's no fixing sitä ei voi korjata, because it's destroyed. koska se on tuhottu. And the Bible says that the anointing doesn't break the yoke. The anointing destroys the yoke. Ja tässä sanotaan, että voitelu ei vaan säre sitä iestä, vaan se tuhoaa sen. So whatever the devil has been trying to do, Mitä tahansa perkele on yrittänyt tehdä, Jesus is in the business of destroying the works of the devil. Jeesus on tuhoamassa perkeleen teot. Can somebody say hallelujah? Voiko joku sanoa halleluja? Whatever you're dealing with that is from the devil, Jesus wants to destroy it. Mitä tahansa perkele on tekemässä sun elämässä, Jeesus haluaa sen tuhota. When the anointing comes, depression will not be broken. Depression will be destroyed. Kun Jumala tulee, niin masennus tuhotaan, se ei mene vain rikki. Hallelujah. Halleluja. The anointing comes Voitelu to tulee destroy tuhoamaan, whatever the devil is doing. mitä tahansa perkele tekeekään. There's a saying that says when the devil starts messing, God starts blessing. On sanonta englannin kielellä, että kun perkele alkaa tekee hommia, niin Jumala alkaa siunaamaan. The reason why the devil has been trying to attack you is because he's afraid of you. Minkä takia perkele yrittää suhun hyökätä on sen takia, että hän pelkää sua. He's afraid that you find out who you truly are in Christ Jesus. Hän pelkää, että sä todella opit tietämään, kuka sä oot Kristuksessa. And that God has a great work for you to do. Ja että Jumalalla on suuri työ, mitä hän haluaa sun I want to tekevän. tell every single person understand God has a great plan for your life. Mä haluan jokaiselle sanoa, että Jumalalla on suuri suunnitelma sun elämälle. God loves you. Jumala rakastaa He is sua. for you. Hän on sua He is not varten. against you. Hän ei ole sua And the vastaan. Spirit of God Ja Jumalan wants to henki work in you and through you. haluaa tehdä työtä sinussa ja sinun kautta. Open your Bibles in Luke chapter 4, Avaa Raamatusta Luukas 4 verse 18. ja 14. Jesus operated under the anointing of God. Täynnä hengen voimaa Jeesus. Jeesus toimi siis hengen voimassa. He opened the scripture in Isaiah, and then he read in Luke 4:18, "The Spirit of the Lord is upon me." Täynnä hengen voimaa Jeesus palasi Galileaan. Hetkinen, where is that? 4:18. Luke chapter 4. 18. Yeah. Yes. Herran henki on minun ylläni, Because he has anointed me sillä hän on voidellut minut. to preach the gospel to the poor. Hän on lähettänyt minut ilmoittamaan köyhille hyvän sanoman, He has sent me to heal the brokenhearted, julistamaan vangituille vapautusta to proclaim liberty to the captives, ja sokeille näkönsä saamista, and recovery of sight to the blind, päästämään sorretut vapauteen. to set at liberty those who are oppressed, It's already done. to proclaim the acceptable year of the Lord. Ja julistamaan Herran riemuvuotta. See, Jesus knew why the Spirit of God was upon him. Jeesus tiesi, minkä takia henki oli hänen yllään. To heal the brokenhearted. Parantamaan murretut sydämet. That's emotional healing. Se on tunneperäinen parantuminen. The anointing comes also to heal your heart. Voitelu tulee myöskin parantamaan sun kivut, To heal your broken emotions. sun murtuneet tunteet. Whatever was done against you, the anointing comes to heal your heart. Mitä tahansa sulle on tehtykään, niin Pyhä Henki tulee parantamaan sun sydämen. Give you hope once again. Antaa sulle uuden toivon. A hope and a
future. toivon ja Give tulevaisuuden. encouragement. Antaa rohkaisu. If you've been discouraged, Jos sä oot ollut ilman when the rohkeutta, anointing comes, kun voitelu it tulee, brings life. se tuo It elämää, brings joy. se tuo It iloa, brings se encouragement. tuo It brings rohkaisua, faith. se tuo uskoa. You gain again desire to live. Ja sä saat taas elämän halun. A desire to worship God. Halun ylistää Jumalaa. Preach the gospel to the poor. Julistaa evankeliumia köyhille. God can take you out of the pit Jumala voi nostaa sut kuopasta and put your feet upon the rock. ja asettaa sun jalkas kalliolle. To proclaim liberty to the captives. That's deliverance. Julistamaan vapautusta vangeille. Those who are bound by demons, when the anointing comes, they are free. Ne, jotka demonit on sitonut, kun sä julistat, niin he vapautuu. Those who are tormented, Ne, joita kidutetaan. when the anointing comes, Kun voitelu tulee, they got peace he saavat rauhan, that surpasses all understanding. joka ylittää kaiken ymmärryksen. See, the anointing destroys what the devil's been trying to do. Voitelu tuhoaa sen, mitä perkele on yrittänyt tehdä. That's why the devil hates the anointing. Sen takia perkele vihaa voitelua. That's why some people oppose the anointing. Sen takia jotkut ihmiset Oppose. vastustaa voitelua. No, don't call him. Don't bring him to preach. Älä tuo sitä saarnaamaan. Why not? Miksi ei? Because the devil hates faith and hates the anointing. Koska perkele vihaa uskoa ja voitelua. That's why. Sen takia. The devil hates the power of God because he knows that if people get in contact with that anointing, they'll be free. Vihollinen vihaa voitelua, koska hän tietää, että jos ihmiset pääsee kiinni siihen, niin he vapautuvat. And the ministry of Christ brings deliverance. Ja Kristuksen palvelutyö tuo vapautusta. The anointing destroys what the devil is doing. Voitelu tuhoaa, mitä vihollinen tekee. I remember I was in a meeting here in Finland many years ago. Mä olin kokouksessa Suomessa monta vuotta sitten. I was worshiping God. Ylistin Jumalaa. I had just come from the US. I was younger, so I would do some crazy things. Mä olin nuorempi ja olin tehnyt vähän hulluja asioita. I flew from Massachusetts to Finland. And I went to preach right after I arrived. Mä olin lentänyt Massachusettsista Suomeen ja menin saarnaamaan samana iltana. I mean, today, Heti kun nowadays it'd be like, okay, give me a night to rest. Next day I'll preach. nyt ymmärrän, että pitää nukkua yön yli ennen kuin menee saarnaamaan. I had jet lag. I was like tired. Mulla oli aikaeroa, mä olin tosi väsynyt. I went to this church and I was like very tired. I was like very sleepy. Mä menin sinne seurakuntaan, mä olin tosi väsynyt, ihan unelias. And I was trying to relax a little bit before I preach. Ja yritin rentoutua vähän ennen kuin saarnaan. The church was full. Kirkko oli täynnä. I was like new in Finland. I was just like coming for the second time, I believe. Mä tulin Suomeen varmaan toista kertaa silloin. And I was worshiping God. Ja ylistin Jumalaa. And then all of a sudden, Ja yhtäkkiä the Lord told me, Herra sanoi mulle, there's a man here täällä on mies, who is planning to murder somebody. joka aikoo murhata jonkun. Go and tell him that you know. Mene sanomaan hänelle, että sä tiedät. And then the Lord showed me who the man was. Ja Herra näytti mulle, kuka se mies oli. I'm like, that's not a nice word, Lord. Mä sanoin, että tuo ei ole mikään kiva sana, I Herra. don't feel like saying, what if it's my mind? I mean, Mitä jos se on mun oma mieli, joka sanoo näin? and I was struggling. Ja mä kamppailin. I was tired. Mä olin väsynyt. And in the ministry time, Ja silloin palvelutyön I aikana told my translator, mä sanoin mun tulkille, listen, I got a word to share, kuule, mä sain sanan jaettavaksi. but just say whatever I say. Don't try to change it. Mutta sano se, mitä mä sanon, äläkä yritä muuttaa sitä. And so the man was there lifting his hand. Ja mies nosti kätensä. I said, sir, Ja mä sanoin, että Herra, you want to kill somebody? sä haluat tappaa jonkun. I'm like, I can't believe I said that. Mä en usko, että mä sanoin sen. And you've been planning to murder someone. Ja sä oot suunnitellut murhaavasi jonkun. But the Lord says to you, He does not want you to do it, and He wants to set you free tonight. Mutta Herra sanoo sulle niin, että hän ei halua, että sä teet sitä ja hän haluaa vapauttaa sut tänään. He looked at me with big eyes. Hän katsoi mua suurilla silmillään. And I'm like, he's probably going to say that's not true. And
Ja hän aikoo varmaan sanoa mulle niin, että se ei ole I'm totta. gonna be embarrassed here. This Ja mä oon tosi nolona täällä. And they're never gonna call me again. This guy is nuts. Ja hän ei tule koskaan takaisin. Hän ajattelee, että tuo on ihan tyhmä. But then he said, yes. Mutta hän sanoi, kyllä. How do you know? Mistä sä tiesit? I'm like, the Holy Spirit spoke to me. Pyhä henki puhui mulle. And he starts crying. Ja hän alkoi itkemään. And then I said, do you want to be free? Ja mä kysyin, haluatko sä vapautua? And he was a big guy, like. Ja hän oli iso kaveri. And then, and he said, yes. And he starts crying, weeping, crying. Ja hän alkoi itkemään kovasti. And I said, I'm gonna pray for. Can I lay hands on you? Ja mä kysyin, saanko laittaa käteni sun päälle? He said, yes. Hän sanoi kyllä. When he said yes, I touched his forehead. Kun hän sanoi kyllä, mä kosketin hänen otsaa. He manifested a demon. Ja hänestä tuli demoni A esiin. terrible demon of rage. Valtava vihan demoni. Like a huge guy, like, and I said, in the name of Jesus Christ, come out. Ja mä sanoin, että Jeesuksen nimessä tule ulos. The man was set free. Ja mies vapautui. He was set free from that spirit of murder. Hän pääsi vapaaksi siitä murhahengestä. And later on during that week, Ja myöhemmin sen viikon I aikana was in another church. mä olin toisessa seurakunnassa. A lady came to me and said, Hermes, Ja Pastor nainen tuli Hermes, sanomaan, Pastori Hermes, I want to thank you mä haluan kiittää for sua, being so bold. että olit niin rohkea. You saved my life. Sä pelastit mun henkeni. I'm like, what do you mean? Mitä sä tarkoitat? I heard that you spoke to my husband Mä kuulin, kun sä puhuit mun miehelle. and the other church. Ja toisessa seurakunnassa. And he Siellä toisessa was going to seurakunnassa. kill me Ja hän aikoi tappaa minut, because I betrayed him koska mä petin häntä. and I committed adultery Ja mä tein aviorikoksen. and he was planning to kill me. Ja hän suunnitteli But tappavansa he said that minut. on that day, Mutta hän sanoi, että sinä päivänä you knew nothing. sä et tiennyt You mitään. came all the way from America Sä tulit Amerikasta and you asti. spoke to him Ja sä puhuit what hänelle, nobody knew, mistä kukaan ei and he tiennyt. got delivered. Ja hän vapautui. We're not getting back together, Me ei enää palata but he yhteen. said he has peace in his heart, Mutta hän sanoi, että hänellä on rauha sydämessään. and my life was spared. Ja mun elämä säilyi. Mä sain pitää elämäni. I'm like, praise God. Mä olin niin, että ylistys Jumalalle. You know what that is? Mitä se on? The anointing. Voitelu. When the anointing moves, Kun voitelu liikkuu, it destroys the work Se of the tuhoaa devil. It perkeleen destroys teot. suicide. It destroys tuhoaa murder. It destroys what the devil is trying to do. itsemurhaa. And I lift your hands Ja to heaven. kaiken, I mitä prophesy over you in the perkele name yrittää of tehdä. Jesus Mä that profetoin everything sulle the Jeesuksen devil nimestä. is planning against your Se, life mitä perkele suunnittelee sun elämäsylle, is gonna be se destroyed tullaan tuhoamaan. in Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Just one more testimony. Yksi todistus vielä. Many years ago, I was in Rio Monta vuotta sitten olin Riossa and I was speaking. ja puhuin. I saw a young lady Mä näin, että oli nuori nainen. and I said, ma'am, Ja mä sanoin hänelle, today että tänään Jesus sets you free Jeesus vapauttaa sinut from the spirit of depression and suicide. masennuksen ja itsemurhan hengestä. And the Lord says that He's got so many good plans for you, Ja Herra sanoi, että hänellä on niin paljon hyviä suunnitelmia sua varten. and you're gonna have a baby. Ja sä tulet saamaan vauvan. And the lady started crying, Ja nainen alkoi itkemään. and then I left. It was a one-night meeting only. Se oli vain yhden illan kokous ja mä lähdin sieltä. About 3 years later, Noin 3 vuotta myöhemmin I got a message on Facebook. sain viestin Facebookissa. Pastor Hermes, thank you so much. Pastori Hermes, kiitos niin paljon. 3 years ago, 3 vuotta sitten I was gonna kill myself. mä aioin tappaa itseni. And I came to your meeting. Ja mä tulin sun And you kokoukseen. called me out Ja sä kutsuit mut among esille 400 people. 400 ihmisen You saw keskeltä. me and you called me out. Sä näit mut ja kutsuit mut. You spoke things that nobody else knew. Ja sä puhuit asioita, joita kukaan muu I ei was going tiennyt. to end my life. Mä aioin päättää elämäni. But because I came to the meeting Mutta koska mä tulin and you kokoukseen prayed for me, ja sä rukoilit mun I puolesta, got set free on that night. mä vapauduin sinä iltana. All the depression was gone. Ja kaikki masennus katosi. I was out of antidepressants. Mä pääsinkö pois niistä lääkkeistä. And I'm sending you this picture. Ja mä lähetän sulle tämän This is my kuvan. baby boy Tämä on mun poikavauva, that you prophesied jonka sä that I was profetoit, going to have että mulle once I tulisi was olemaan. delivered from that. Ja kun mä vapauduin And I siitä. rejoice so much Ja mä iloitsen that niin my paljon, life is in the hand of God. että mun elämä And on I was Jumalan never the käsissä. same.
Ja mä en ole enää sama. Thank you so much. Kiitos niin paljon. I'm like, praise God. Mä olin niin, että ylistys What Jumalalle. is that? Mitä tämä The on? anointing. Voitelu. The anointing comes Voitelu to tulee destroy tuhoamaan. what the devil is trying to do. Mitä vihollinen yrittää tehdä? The devil is a liar. Perkele on You're valehtelija. not going to be defeated. Sua ei voiteta. You're not going to be depressed. Sua ei masenneta. Where you are is not where you will be. Se, missä sä oot nyt, ei oo missä sun tulee You olla. have not yet arrived in your final destination. Se ei ole sun lopullinen kohtalo. God has a plan for you. Jumalalla on suunnitelma And sua what the varten. devil meant for harm, Ja mitä vihollinen aikoi what the devil meant vahingoittaa, for evil, mitä vihollinen God is halusi going to tehdä turn it around pahaa, for good. Jumala tulee kääntämään hyväksi. Somebody's being blessed. Joku tulee siunatuksi. Open in Acts Avaa apostolien teot. chapter 10, 10 verse 38. ja 38. Hallelujah. Halleluja. We're gonna anoint every single person under this tent. Voidellaan joka ainoa tässä teltassa oli jo tänään. The Bible says Raamattu sanoo, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. te olette kuulleet Jeesuksesta Nasaretilaisesta, jonka Jumala voiteli pyhällä hengellä ja voimalla. Who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil. Hän kulki ympäri maata, teki hyvää ja paransi kaikki, jotka olivat joutuneet paholaisen valtaan. For God was with him. Sillä Jumala oli hänen kanssaan. Hallelujah. Halleluja! Jesus himself was anointed Jeesus itse oli with voideltu the Holy Ghost pyhällä hengellä and power. ja voimalla. And what did he do with that anointing? Ja mitä hän teki sillä He went voitelulla? around doing good. Hän teki hyvää. Hallelujah. Halleluja. You know, I've seen some pastors who's like, oh, if you're leaving my church, I'm going to curse you. That's not the anointing. Mä oon nähnyt jotain pastoreita, jotka on lähtenyt ja jättänyt kirouksen. Se ei ole voitelua. That's the devil. Se on perkele. We're not called to curse people, we're called to bless people. Meitä ei ole kutsuttu kiroamaan ihmisiä, me ollaan siunaamassa ihmisiä. He was anointed with the Holy Ghost and power, and he went around doing good and healing how many? Healing all who were oppressed by the devil. Hän oli voideltu ja meni ympäri maata ja teki hyvää ja paransi kaikki, jotka olivat joutuneet paholaisen valtaan. So when the anointing is moving, Kun voitelu liikkuu, there's destruction of the works of the devil. siinä nähdään, miten vihollisen työt tuhotaan. Sin is a work of the devil. Synti on vihollisen työ. Disease is a work of the devil. Sairaudet on vihollisen työtä. Lack is a work of the devil. Puutteet on vihollisen työtä. Anything that is trying to hold you back, hold you down, is work of the devil. Mikä tahansa pidättääkään sua tai haluaa painaa sua alas on vihollisen työtä. And the presence of the Lord is here tonight Ja Herran läsnäolo on täällä to tänään. set you free. Vapauttaakseen sinut. Stand your feet right now in Jesus' name. Nouse ylös jaloille I nyt want you to Jeesuksen believe nimessä. Mä haluan That uskoa, something is going to happen että tonight. jotain tapahtuu That tänään. somebody's going to be free tonight. Että joku vapautuu tänään. Rakataramassatalaba. I feel the Holy Ghost. Mä tunnen pyhän hengen. The last scripture I want to read Viimeinen sananpaikka mä luen. is 1 John 1. Johannes verse 8. ja jae 8. He who sins is of the devil, Joka tekee syntiä on paholaisesta, for the devil has sinned from the beginning. sillä paholainen on tehnyt syntiä alusta asti. Now look at this. That's beautiful. I love that. Katso tätä, tää on kaunista, mä rakastan tätä. For this purpose, Juuri sitä varten the Son of God was manifested, Jumalan poika tuli maailmaan, that he might destroy the works of the devil. että hän tekisi tyhjäksi paholaisen teot. And Jesus called you and I to be with him to destroy the works of the devil. Ja Jeesus kutsui sinut ja minut tuhoamaan perkeleen työt. That's why we've seen murder destroyed, suicide destroyed, cancer healed, and so many things happen. Sen takia me ollaan nähty monia asioita tapahtuvan, syöpiä paranemaan ja ihmisiä vapautuvan. Because of the anointing. Voitelun vuoksi. Close your eyes right now in Jesus' name. Sulje silmät nyt Jeesuksen nimessä. The first thing that Jesus came to do Ensimmäinen asia, mitä Jeesus tuli tekemään, is to save the lost.
oli pelastamaan kadonneet. I'm going to be praying for every single person under this tent. Mä haluan rukoilla jokaisen puolesta tämän teltan alla. But before I do that, Mutta ennen kuin teen sen, I want to ask every person this question. mä haluan kysyä jokaiselta tämän kysymyksen. You're here tonight. Sä oot täällä tänään. Maybe you've been to church many times before, or maybe not. Ehkä sä oot käynyt seurakunnissa aikaisemmin, ehkä et. But let me tell you something. God loves you and has a plan for your life. Mutta mä haluan sanoa, että Jumala rakastaa sua ja hänellä on suunnitelma sun elämälle. You are planned by God. Sut on Jumala suunnitellut. No matter the circumstances of your birth, you are planned by God. Ihan sama, miten sä oot syntynyt, Jumala on suunnitellut sut. God made you in your mother's womb. Jumala teki sut äitinsä And He äitisi put a kohdussa. destiny on the inside of you. Ja hän asetti sun sisällesi kohtalon. But every man has a problem called sin. Mutta jokaisella on ongelma, jonka nimi on synti. The Bible says all have sinned and fall short of the glory of God. Raamattu sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat hänen kirkkautta And the vailla. Bible says the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Ja Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema, mutta Jeesuksen lahja on iankaikkinen elämä. Maybe you're here tonight Ehkä sä oot täällä tänään, and you're not sure etkä sä ole varma of your relationship with God, sun suhteesta Jumalan kanssa. and you're not sure where you stand with God. Ja sä et ole varma siitä, mikä sun asema Jumalan suhteen on. And I want to ask every person under this tent this question. Ja mä kysyn jokaiselta täällä tämän kysymyksen. If tonight you pass into eternity, Jos sä tänään pääsisit iankaikkisuuteen, where would you go? mihin sä menisit? Are you 100% sure beyond the shadow of a doubt that you've been in heaven with Christ? Ootko sä 100% varma ilman epäilystäkään, että olisit Kristuksen Are luona? you sure your sins are forgiven? Ootko varma, että sun synnit on annettu anteeksi? When you die, Kun sä kuolet, there will be no angel asking your church affiliation. ei ole ketään enkeliä, joka kysyy, mihin seurakuntaan kuulut. Oh, he's from the Pentecostal, let him in. Ai, hän on helluntalainen, Oh, he's päästä from tää the Lutheran, sisälle. let him in. Luterilainen, No. pääsee sisälle. Ei. It's all based on Jesus. Kaikki perustuu Jeesukseen. There are only two places we can go. On yksi ainoa paikka, mihin voidaan mennä. Either heaven with the Lord, Joko taivaaseen Herran kanssa, or a place called hell. tai paikkaan nimeltä helvetti. And Jesus said the fire there is never extinguished. Ja Jeesus sanoi niin, että siellä tuli ei koskaan sammua. And there's weeping and gnashing of teeth. Ja siellä on itku ja hammasten kiristys. But God does not want you to go through hell. Mutta Jumala ei halua sun menevän He's not willing helvettiin. that any should perish. Hän ei halua, että kukaan joutuisi And kadotukseen. if tonight you say, Pastor Hermes, I am not sure I'm going to heaven, but I would love to be sure. Ja jos sä sanot, että pastori Hermes, mä en ole varma, että onko mä menossa I taivaaseen, love to mutta make a haluaisin. commitment to Jesus Christ Mä haluan sitoutua Jeesuksen and give Kristukseen Him my life ja antaa hänelle mun and give elämäni. Him my heart Ja antaa hänelle mun and receive sydämeni. forgiveness of sins. Ja rukoilla syntisen rukouksen. If that person is you, my friend, Jos sä olet se, do not hesitate. älä epäröi. Tonight is your night Tänään on sinun to iltasi. receive the gift of salvation Ottaa vastaan pelastuksen lahja. and to know your sins are forgiven. Ja tietää, että sun synnit on annettu anteeksi. If you'd like to receive that, Jos haluat ottaa vastaan sen, just lift your hand to the air nosta käsi ylös and wave at me. ja heiluta God bless mulle. you, sir. Herra, siunatkoon sua. Anybody else? Onko ketään God bless you. muuta? Keep your hand up. Keep your hand Pitäkää up. käsi ylhäällä. If there's anybody in here, God Jos on bless you, joku, sir. Keep your Herra, hand up. siunatkoon sua. Pitäkää käsi vaan ylhäällä. Keep your hand up. Pitäkää ylhäällä kädet. Anybody else? Onko vielä joku Say, muu? Pastor Herm, I'm not asking your church affiliation. I'm Mä en asking if kysy, you're mihin sure of your seurakuntaan salvation. kuulut. Mä kysyn, ootko sä pelastunut. Just because you've been to church does not make you saved. Vaikka oot käynyt seurakunnissa, ei tarkoita, että sä oot pelastunut. As much as me going to a Mexican restaurant does not make me Mexican. Vaikka mä kävisin meksikolaisessa ravintolassa, niin se ei tee musta meksikolaista. Sir, in blue right there with the Puma shirt. Come. Sä, joka sinisessä paidassa, tuu tänne eteen. Ja tuu sinä myös. See, this is not an embarrassment, this is a blessing. Tää ei ole mikään nolojuttu, tämä on siunaus. Congratulations on Onneksi deciding it. olkoon päätöksestä. Onneksi olkoon.
Anybody else? Onko ketään vielä, Pastor Hermes, joka sanoo, I'd love to pastori receive Hermes, this prayer mä haluaisin ottaa myös osaa tähän because I rukoukseen, don't want to leave this place the koska same way. mä en halua lähteä tältä paikalta I want to make samanlaisena. a commitment to Jesus. Mä haluan omistautua Jeesukselle, Because my friend, at the end of the day, koska päivän lopussa you don't respond to me, you respond to Jesus. sä et vastaa sitä mulle, vaan sä vastaat Jeesukselle. And God loves you so much. Ja Jumala rakasti sua niin He paljon, wants you well. että hän He haluaa sulle wants you hyvää. saved. Hän haluaa, että sä oot pelastettu. Maybe you gave your life to Jesus a long time ago. Ehkä sä annoit elämäsi Jeesukselle jo kauan sitten. But right now you know you're not serving Him. Mutta nyt sä tiedät, että sä et palvele häntä. It's time to get right with God. On aika, että saat asiat kuntoon Jumalan kanssa. Come. Tule. This is very serious. Tämä on tosi vakavaa. I'm going to give you 30 seconds. Mä annan sulle 30 If you sekuntia. know you need to be here, Jos sä tiedät, että sun pitää olla täällä, tule. lift your hands to heaven. Nostakaa kädet taivasta kohti. Ja sulkekaa silmät. Good. Hyvä. Good that you came. Hyvä, että tulit. Congratulations Onneksi on olkoon, making that decision. että teit sen päätöksen. If you know you need to be here, don't hesitate. Jos sä tiedät, että sun pitää olla täällä, niin älä epäröi. Oh, I'll do it later. No, you don't have later. You don't Mä know. teen You know, myöhemmin. Ei, sulle ei ehkä ole sitä I'll do it myöhemmin. tomorrow. Mä teen huomenna sen. Number one, we don't have a meeting tomorrow. Number two, don't even know that you're going to be here tomorrow. Numero 1, mä en ole edes täällä huomenna. Now is the time. Now is the Mutta time of nyt on sen salvation. aika. Nyt Today on is the day pelastuksen of päivä. salvation. Tänään on pelastuksen päivä. I'm going to give you 10 more seconds if you know you need to be Vielä here. 10 sekuntia. Jos sä tiedät, että Join sun this pitää olla three täällä, gentlemen juokse. and run to Christ. Run to Jesus. Juokse Jeesuksen luokse. I feel the power of God. Mä tunnen Jumalan And voimaa. right after we pray for them, we're going to pray for everybody anyway. Me rukoillaan jokaisen puolesta kuitenkin. If anyone breathes, we're going to pray for you. Jos jollakin, If anyone is breathing, we'll pray for you. kaikki joissa henki on, niin me rukoillaan teidän puolesta. And if you don't breathe, we'll pray for resurrection power. Jos et sä hengitä, niin me rukoillaan So that means you're being ylösnousemusvoimaa. prayed for. Että jokainen tulee rukoiltua. Anyway, lift your hands to heaven right now. Close. Nostetaan vielä kädet taivaaseen. Good. Hyvä. How old are you? Kuinka vanha sä oot? 10? 10. That's great. Hienoa. Jesus said, let the little ones come unto me. Jeesus sanoi, että sallikaa lasten tulla minun tyköni. Is that your son? Onko sun poika? Foster child. Foster child. That's great. Hallelujah. What a happy. Congratulations, young man. Onneksi olkoon nuori mies. What's your name? Mikä sun nimi on? Ville. Great. Lift your hands to heaven right now. Nostetaan kädet taivasta kohti. Anybody else? It does not matter how young Onko you are. ketään muuta? Ei how ole old iällä you väliä. are. Olit nuori tai you can be vanha. 5 years old if you know you need to be here. Come. Jos voit can olla be, 5-vuotias. You can be 90. You can be 100. 9 tai 100-vuotias. I want you guys to pray with me. Rukoillaan yhdessä. Pray like this, Lord Jesus. Rukoilla näin. Herra Jeesus, Tonight, tänä iltana I give you my heart. mä annan sulle mun sydämeni. Thank you Kiitos, for dying on the cross että kuolit ristillä for my sins minun syntieni takia and rising again ja nousit jälleen on the third day. 3. päivänä. I ask you, Mä pyydän sua, forgive me, anna mulle anteeksi, cleanse me, puhdista minut, write my name kirjoita nimeni in the book of life. elämän kirjaan. Tonight, Tänä iltana I give you my life. mä annan sulle elämäni. Receive me Ota minut vastaan as a child of God. Jumalan lapsena. I receive Otan vastaan the gift of salvation. pelastuksen lahjan. I believe in my heart Uskon sydämessäni and confess with my mouth ja tunnustan suullani,
Jesus Christ. Jeesus Kristus. Say this out loud. Jesus Christ Sanokaa tämä ääneen. Jeesus Kristus is my Lord. on minun Herrani. Jesus Christ Jeesus Kristus is my Savior. on minun pelastajani. And I receive Ja otan vastaan the gift lahjan, of eternal life. ikuisen elämän In lahjan. Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Wow. Praise God. Ylistys Jumalalle. Look at me now. Katsokaa mua The nyt. Bible says, Raamattu sanoo, anyone että jos who joku, has come through Jesus, joka on tullut he Jeesuksen gives luokse, them hän antaa the heille power voiman to become children of God. tulla Jumalan lapsiksi. That's who you are. Se sinä olet. Your sins are forgiven. Sun synnit on If annettu you meant anteeksi. that from your heart, which I Jos sä believe, tarkoitit sitä sydämestäsi, mitä mä uskon. your sins are forgiven. Sun synnit on annettu All things have anteeksi. passed away. Kaikki vanha on All things mennyttä. have become new. Kaikki on tullut uudeksi. Tue nyt Telttakokoussarjaa Tule Jeesuksen luo. Soita numeroon 0600 02030. Puhelun hinta on noin 13 €. Voit tukea myös pankkitilin kautta. Tilinumero näkyy kuvaruudussa. Muista käyttää viitenumeroa 9742, niin tukesi kohdistuu juuri tälle äsken katsomallesi ohjelmalle. Muut tukimahdollisuudet näet kuvaruudulla. Kiitos kun tuet. Ole siunattu.